teknologia, jonka avulla voit liittää erilaisia sisältöjä tai palveluita kuvien päälle. Se on vähän kuin tois hyperlinkit kuviin, mutta se hyperlinkki on tämmöinen funktionaalinen, että se voi olla se itse palvelu myös. Tänä päivänä se on kuvatägäystyökalu, jossa sä voit todella tuoda linkkejä kuvien päälle, palveluja kuvien päälle. Esimerkiksi jos sä teet festivaaliflyeria, niin sä voit esiintyjistä laittaa niiden YouTube-videot tai sample-trackit SoundCloudista tai laittaa niiden Facebookin sinne Twitterin siihen kuvan päälle ja jakaa se helposti. Teamlink muuttaa aika radikaalisti sitä tapaa, että millä tavalla verkossa navigoidaan ja mikä on kuvien rooli. Et kuvat on aiemmin ollut kuvitusta, mutta nyt ne on se alusta. Ja julkaisijoille se on nimenomaan uusi julkaisualusta, uusi formaatti tarjoilla sitä sisältöä, mitä tuotetaan. Ja muille se on uusi media.